Tervehdys. Tämä on Sihvosen urheilukalenteri. Tervetuloa urheilukalenterin vieraaksi jäätanssipari Julia Turkkila ja Matias Versluis. Kiitos. Kiitos. Otetaan perinteinen alkukysymys tähän, kun ollaan kerran urheilukalenterissa. Julia, mitä sinulle merkitsee sinun henkilökohtainen urheilukalenterisi? No joo, kyllähän se elämä pyörii aika niin kuin sen urheilun ehdoilla ja kaikki niin kuin muu elämä sen urheilun ympärillä, niin urheilu on se ensisijainen asia ja treenit menee edelleen ja lomat on sitten sen mukaan, milloin urheilussa on niin kuin se paras hetki. Entäs Matias? Joo, no aika samalla lailla, että kaikki pyörii sen urheilu ympärillä ja sen mukaan mennään tässä elämässä sitten. Ja miksi nämä kaksi ihmistä ovat täällä, niin sehän liittyy urheilukalenteriin, vastasivat kutsuuni myöntävästi. Ja se liittyy siihen, että Espoossa luistellaan tammikuun lopussa 25-29. päivä taitoluistelun EM-kisat. Ja siellä tietysti Matias ja Julia ovat jäätanssissa mukana. Sen takia he ovat täällä. Lähdetään ihan fiilispohjalta liikkeelle. Mä toistan tässä nyt vielä, että mitä tuntoja se teissä herättää, kun mä sanon vähän dramatisoiden, että Espoo, metroareena, jäätanssi, taitoluistelun EM-kisat tammikuun lopussa. Odottavaiset. Ja sitten kotoisa. Että ollaan nyt jo kilpailtu 2 kertaa tällä kaudella Espoon metroareenalla, niin on hyvät kokemukset sieltä. Onko se muuten merkitystä, että se on siinä tietyssä, mä en tiedä, saanko mä puhua lätkäjätkänä kaukalosta, mutta siis mitä te käytätte siitä jäällä? Mutta onko sitä apua, että se kaikki on tuttua, miten se kaartuu sieltä ja näin? Kyllä siitä on etu, että on niinku tuttu se ympäristö ja on sellainen kotosa ja hyvä, mukava olo siellä. Ja se, että ollaan päästy just kisaan vielä 2 kertaa ja myös ollaan oltu treeneissä siellä, niin jotenkin tuo sellaisen niin kuin maadottuneen olon. Niin kun on mennyt hyvin siinä nyt, niin sitten sen voi pystyä ehkä toista. Onko yleisöstä mitään semmoista niin kuin mahdollisesti energia-apua tai tämmöistä? On totta kai ja varsinkin täällä Suomessa, kun ollaan kisattu, niin on saanut tosi paljon niin kuin energiaa siitä yleisöstä. Että kyllä se, niin kuin, sen tuntee sen ohjelman aikana ja se auttaa siinä itse suorituksessa. No entäs muodostuuko lisäpaine? No en mä sanoisi, että jotenkin se, että se on niin kuin ennen kaikkea etuoikeutettu olo, että pääsee sen kotiyleisön eteen. Ja tällä kaudella niin monta kertaa ja on aina sellainen niin kuin lämmin olo. Ei lainkaan sillä lailla, että toisi jotain lisäpaineita, koska mitään niin kuin muuta ylimääräistä ei tarvitse tehdä kuin sen, mitä osaa. No teidät tiedetään, mutta kaikki eivät tunne. Mä mietin, että millä tavalla mä saan katselijoille ja kuulijoille konkreettisesti teidät esiteltyä, että minkä tason urheilijoista, mistä on kysymys, niin siihen päästään käsiksi sitä kautta, että tällä hetkellä, mikä se, onko se lausuttavissa, monenneksiko parhaita te olette Euroopassa tällä hetkellä suurin piirtein parina? Niin no. Kyllä me pyöritään siinä niin kuin top-vitosessa. Niin. On erilaisia rankingeja kansainvälisessä taitoluisteluliitossa, niin siellä viiden sakissa. Miten se ranking, pitääkö se sillä, että meneekö tulokset suusta niin päin, että minne itse on asettunut? Toki on eroja yksittäisissä kisoissa, onnistuuko vai ei, mutta toteutuuko se usein? No arvostelun laji, toki se on sitten myös tuomaristostakin kiinni, mutta jos onnistuu sillä omalla tasolla, niin kyllä se aika siihen sitten about sijoittuu. Joo, noin 5 Euroopassa. Mikäs on sitten, miten te olette asettanut tavoitteeksi? Mitä Matias sä ajattelet? No ei me just niin kuin sijoitus edellä mennä, että just keskitytään niihin omiin suorituksiin ja siihen niin kuin omaan tekemiseen, että koitetaan saada 2 ehjää ohjelmaa tehtyä siellä kisoissa, niin silloin ollaan niin kuin
enemmän kuin tyytyväisiä. Mm. Puhuttiin tuossa nyt niinku yhdestä suusta, ja tämä tarkoittaa kyllä vähän sitä, että et ylipäätään tämä niinku tavoitteen asettelu. Mm. Kun teitä on kaksi, niin tehdäänkö se teidän kesken vai osallistuuko siihen ympärillä oleva tiimi tai muuta? Mutta oli sinänsä hienoa, kun sanoit, että ei se joku sija, sitä ei lähde pakottamaan. Tätä monen urheiluyleisössä on niinku vaikea ymmärtää, että nimenomaan pitää lähteä se suoritus edellä tekemään. Mutta niin. No joo, toki koska se sijoitus riippuu siitä suorituksesta, niin lähdetään aina yleensä just sen suorituskeskeisesti. Ja no totta kai varmasti ensisijaisesti molemmilla on mielessä ne tavoitteet niin kuin omassa päässä, mutta sitten me jaetaan ne toistemme kanssa ja tähän asti ainakin aika yksi yhteen mennyt. Ja sama niin kuin päämäärä ja on meillä molemmilla. Ja sitten jaetaan kyllä niin kuin valmentajan kesken ja muun niin kuin tiimin, psyykkisen valmentajan kesken, että käydään niin kuin läpi ne tavoitteet, että menee yksi yhteen. No kiinnostaa se teidän taustallanne oleva kokonaistiimi, että mitä, ketä väkeä siihen kuuluu? No siihen kuuluu tosi iso tiimi, että meillä on niin kuin fysioterapeutti ja sitten on psyykkinen valmentaja, fysiikkavalmentaja ja sitten on eri tanssiopettajia. Meillä on jopa 3-4, että meillä on kilpatanssiopettaja, meillä on balettiopettaja ja sitten ihan niin kuin tanssi, hip-hoppia ja erityylisiä tanssia tehdään. Ja sitten vielä niin kuin meillä on päävalmentaja lisäksi muita niin kuin apuvalmentajia siellä niin kuin arkiharjoittelussa ja totta kai sitten niin kuin koreografitkin on sitten olennainen osa meidän tiimiä. Ja varmaan tavoite on sitten, että voidaan ajatella myös, että siellähän odottaa jopa olympialaiset, että näitä tavoitteita on niin kuin sitten eri tasoilla, on. Että oliko Italiassa seuraat olympialaista näin. No sulla jo vähän niin kuin ilme kirkastui siinä, että haluaako sitä ajatella myös pitkäjänteisesti näin? Joo, että kyllä meillä on ollut niin kuin mielessä tässä koko tämän meidän jäätanssiuran aikana, että sinne 26 Milanon olympialaisia halutaan päästä ja siellä olla niin kuin ihan huippu tai meidän niin kuin parhaammalla tasolla siihen, mihin pystytään. Niin, 22 kävitte vähän haistelemassa ilmapiiriä ja nyt sitten niin kuin voisi ajatella, että olette ihan parhaimmillaan siinä. Että, tämä on varmaan sitten niin kuin yksi semmoinen ison kuvan tavoite. Joo. No vielä sitten noista kotikisoista nyt, kun EM-kisat ja mä tiedän, lätkäjätkillä käy niin, että kun pelattiin Tampereella tai on ollut Helsingissä kisassa, niin täytyy vähän varautua myös ylimääräiseen mediahuomioon. Täytyy varautua siihen, että ei ystävät ja muut ole lippua pyytämässä täältä. Onko teillä mitään tämmöistä, niin kuin, että tarvitsee varautua? No ehkä ei ole ainakaan tällä hetkellä ollut mitään erikoista, mitä ei aikaisemmin olisi ollut, mutta aavistus ehkä just tällaisia podcast-pyyntöjä tai sillain niin kuin haastatteluja ja muutamia on tullut jo niin kuin etukäteen. Mutta ei sen enempää ei ole mikään semmoinen fiilis, että siinä olisi jotain tämmöisiä potentiaalisia häiriötekijöitä tulossa. No ei kyllä tunnu siltä. Niin. No sitten minä perun tämän kysymykseni. Ei vaan ihan oikeasti ole, mutta että näin se on. Että hyvä, että te olette noin seesteisesti. No nyt kun on sitten kotikisat, niin siitä mä saan semmoisen jännän sillan. Olen paljon haastatellut nuoria urheilijoita ja ajat on siinä mielessä muuttuneet, että nuoret urheilijat sanovat aika yksiselitteisesti lähtevänsä ennen muuta edustamaan tämmöisiin arvokisoihin itseään, eivät niinkään Suomea. Mikä teidän suhteenne tähän asiaan? Miettekö te enemmän, no totta kai ehkä enemmän itseään, mutta mitä se suomalaisuus ja tämmöinen liittyy tähän? No kyllä se on merkittävä tekijä, varsinkin kun pääs nyt olympialaisissa edustaa Suomeen, niin koki sen niin kuin yhteisöllisyyden ja se yhteishenki sen siinä Suomen joukkueessa oli silloin niin vahvaa, että kyllä sitä tunsi, että edusti oikeasti Suomea ja sitten toissijaisesti vasta niin kuin meitä. Parina. Mites Matias on kokea? No joo, just niin kuin, no olympialaisissa se tuli niin kuin vahvasti tai niin kuin enemmän periaatteessa esiin kuin, niin kuin sitten arvokisoissa, mutta on niin kuin kyllä koetaan tärkeänä, että niin kuin edustetaan Suomea. No entäs tätä kautta sitten, että Suomenkin urheilua seuraava kansa on joskus aika tyly, että voiko se tuoda paineita, että nyt täytyy sen lipun puolesta, kun urheillaan, niin onnistua.
en mä koe ainakaan, että se niin kuin tuo mitään lisäpaineita. Että. Ei ainakaan tähän asti ole sillä niin. ollut. Ei sitä niin kuin mieti sillä tavalla, että... Enemmänkin etuoikeutettu olo, että saa just Suomeen edustaa. Kyllä, kyllä. No me aloitettiin tuolla urheilukalenteriteemalla tämä lähetys. Pitääkö paikkansa, kun mä sanon, että mä näen silmin edessä kaksi nuorta ihmistä, huippu-urheilijaa, jotka ovat elämäneet käytännössä tähän asti sen elämänsä, jos mä sanon nyt vähän leikkisästi, kalenteriorjuudessa. Lapsesta asti. Miten kommentoit? No onhan se ollut niin kuin pienestä asti luistelu on täyttänyt sen päivän ja on sillä lailla vaatinut kurinalaisuutta ja päivät on ollut pitkiä, mutta toisaalta sitten on niin kuin nauttinut, on tehnyt ilolla niitä asioita, niin ei se ole sitten tuntunut sillä lailla niin kuin pahalta tai niin kuin, että sitä ei ole kokenut sillä lailla niin kuin liian kurinalaisena, koska se nautinto on. Onko Matias koskaan kokenut sitä, että se vei liikaa sinun elämästäsi? No en ole kyllä itse asiassa kokenut myöskään, että se on niin kuin, kun siitä nauttii niin paljon, niin mikä sen parempaa kuin, että saa tehdä niin kuin joka päivä sitä, mistä tykkää. Joo, mä kyselen tätä myös vähän, että luisteluiskänä. Mun poonatytär itse luisteli 2-vuotiaasta 16-vuotiaaksi asti, mutta se sitoi myös koko meidän perhettä. Mikäs teillä on tässä suhteessa ollut tilanne siellä taustalla? Onko ollut vahvasti, koska semmoista 2 tai 4 tai 8-vuotiaista, hän ei pääse yksin sinne jäähallille. Kuvatkaa vähän sitä, että mikä teillä on ollut, on se sitten isää, äitiä, huoltajaa tai mitä ikinä se onkaan, niin ovatko olleet mukana vahvasti siinä? Onko heidät sidottu teidän urheilukalenteriin? No mulla ainakin on vahvasti äiti ollut silloin niin kuin kouluaikoihin mukana siinä, että kävin koulua Helsingissä ja sitten luistelin Espoossa, niin joka päivä aina koulun jälkeen sitten ajoi mut treeneihin ja toi mulle ruokaa siihen autoon. Ja, että on ollut niin kuin aika riippuvainen siitä sitten äidistä siihen asti, että täytti 18 ja sai sitten oman ajokortin ja pystyi sitten menemään itse. Hyvin luonnollista. Mites Julialla? No sama täällä, että ei olisi ilman niin kuin vanhempia onnistunut mitenkään silloin nuorena paikasta toiseen mennä ilman niin kuin autoa. Ja niin, iso kiitos siitä, että, niin kuin, että ei olisi kyllä mitenkään ollut mahdollista. No onko kuitenkin ollut, että kun siinä joskus käy niin, että kun siinä tarvitaan niitä vanhempia tai jotain huoltajia apuna, että se niin kuin heikkenee se lajin omistajuus. Onko ikinä ollut semmoinen olo, että pitäisi iskän tai äidin takia tehdä tätä vai oletteko te ollut siinäkin onnellisessa asemassa, että se on aina pysynyt se harrastuksen omistajuus teillä? Onko ollut kyllä onnellisessa asemassa? Että on saanut tehdä itse niin kuin omat päätökset. No minkälainen valmentaja onni teillä ollut siinä mielessä, että jonkun verran taitoluistelu kuuluu niin varhaisen erikoistumisen lajien piiriin, missä on niin kuin keskusteltu, että Kiira Korpikin on nostanut esiin, että siellä on vähän liian kovaa valmennusta ollut muuta, niin ei tietenkään mitään nimiä tarvitse sanoa eikä näin, mutta miten teillä on tämä valmentaja on mennyt tässä suhteessa? On ollut niin kuin tosi hyviä valmentajia, eikä ole ollut sellaista, en ole kokenut niin kuin painostusta sieltä suunnalta, että kaikki valmentajat on aina antanut jotain niin kuin hyvää sille uralle, eikä niin kuin päinvastoin. Ei ole tullut semmoinen, että on niin kuin ahdistunut olo tai mitä, tai sinulta vaaditaan liikaa tai käytetään kieltä, missä niin kuin, mikä ei olisi sopivaa lasta nuorta. Ei, että jos ne on ollut, niin se on tullut niin kuin itsestään lähtöisin, että ei niinkään, että valmentajat tai vanhemmat tai joku ulkopuolinen, että se on sitten itse on asettanut niitä paineita itselleen. No tuo kiinnostaa, että mitä ne voi olla ne itsestä lähtevät paineet, mitkä mahdollisesti olet itse itsellesi asettanut? No mä oon aika kunnianhimoinen tavoitteet on ollut niin kuin sillä korkealla jo nuoresta asti, niin haluaa päästä sinne niin kuin huipulle, niin ehkä se sitten on niin kuin tuonut niitä niin kuin odotuksia itseltään. No oletko ollut kilpailuhenkinen sitten ihan pikkutytöstä asti? No silloin kun
No, en mä, ehkä joo, siis on tykännyt aina kilpailemisesta ja sen takia silloin aikoinaan myös tein valinnan sen niin kuin baletin ja luistelun välillä, että kun pääsi kilpailemaan luistelussa. Mitäs Matiaksen valmentaja onni tässä suhteessa? No on ollut sama hyvä onni, että en ole kokenut, että olisi mitään tuollaisia tunteita niin kuin valmentajan kautta tullut, kyllä pitää olla onnellinen, että on sattunut hyvät. Oliko teillä aluksi suomalaisia valmentajia vai oli, jossain vaiheessa oli paljon puumia, että oli venäläisiä valmentajia ja muuta, että miten teillä meni se alku siinä suhteessa? No ihan aluksi silloin luistelukoulussa suomalainen, mutta sitten siinä lapsena nuorena niin oli virolaissyntyneen valmentaja, joka oli itse asiassa Matiaksellakin myös, mutta sitten siitä eteenpäin kyllä. Oli sitten yksin luistelijana niin suomalaisia ja no nyt sitten totta kai italialainen. No. Joo, koska mun mielestä on aika tärkeä pitää tätäkin puhetta yllä, että ei se taitoluistelu tässä suhteessa ole lapsille mikään tämmöinen riskilaji sinänsä. Häiritsikö teitä jossain vaiheessa? Muistatte, että sitä keskustelua on ollut vähän pinnassa siinä. Tuliko joskus semmoinen olo, että nyt tulee vääränlaisia painoja, äänenpainoja sieltä esiin? Toki se on tärkeää, että siitä puhutaan. On arvokkaita ollut muun muassa näitä Miira Korven puheenvuoroja, mutta... Mutta te olette vähän niin kuin onnellisten tähtien alla syntyneitä taitoluistelijoita. Häiritsikö se keskustelu missään vaiheessa? Tuntuko, että se menee väärille raiteille? Ei sillä lailla, koska jokaisen on oma niin kuin henkilökohtainen kokemus on niin kuin tärkeä tuoda esiin just sillä tavalla, kun itse on sen kokenut, eikä yhtään sitten sivuttaa niitä tuntemuksia, että... Mutta ne on myös läsnä muissakin urheilulajeissa, että ei se ole vaan niinku taitoluistelun. Joo. No missä iässä menitte sinne seuraan? Aloititte taitoluistelun? Miten Matias, muistatko? No mä olin 22, kun aloitettiin. Ei, mutta tarkoitan ihan silloin pikkusen. Ihan pikkusen. Juniori. Mä aloitin 7-8-vuotiaana luistelukoulussa Helsingfors Kritsku-klubissa ja... Siitä sitten jatkuu. Joo, entäs Julia? No mä olin 6-vuotias, kun menin luistelukouluun. Eli te ette ollut ihan niitä, jotka on aloittanut 4-vuotiaana, että niitäkin on siellä paljon. Oliko muita lajeja missään vaiheessa siinä kyljessä ohessa mukana, niin kuin merkittävällä tavalla, että tuli harrastettua? No, mulla oli baletti siinä niin kuin ennen sitä luistelua rinnalla sitten 13-vuotiaaksi asti. Mutta nehän tukee aika hyvin. Joo, niin. Kyllä. Entäs Matias? No joo, kyllä olen kokeillut kaikenlaisia lajeja, että pitkään telinevoimistelussa olin myös niin kuin samaan aikaan luistelun kanssa ja sitten olen lätkääkin pelannut ja jalkapalloa ja tennistä on kokeiltu, mutta ne ei oikein lähtenyt. Joo, tämä on kiva kuulla, että se alku on ollut suhteellisen helppo teille, mutta silti mun arvion mukaan aina tarvitaan joku semmoinen maaginen hetki, milloin usko kasvaa ja rakkaus kasvaa sitä omaa harrastusta tekemistä kohtaan. Tuleeko teillä mieleen, mikä teillä olisi voinut olla semmoinen? Onko se ollut joku menestystekijä tai... Koska muuten se rumpa, sitä on aika hankala jaksaa. No mä sanoisin, että itsellä henkilökohtaisesti oli ehkä... Se hetki, kun voitti junioreiden Suomen mestaruuden ja sitä kautta pääsi ensimmäisiin niin kuin arvokisoihin valituksi. Ja sitten se kausi niin kuin ylipäätänsä. Ja sä olit silloin... Mä olin 16 vuotta. Joo. Ja urheilulukiossa olin silloin ensimmäistä vuotta. Ja myös se niin kuin ympäristö tuki sitä, että tästä voi oikeasti niin kuin tulla jotain. Ja kuitenkin oli aika hyvin olit jaksanut siihenkin asti. Niin joo. Joo, mutta tuo on semmoinen se maaginen. Mutta joo, mä sanoisin. Joo. Löytyykö Matiakselta tuommoista jotain urheilun rakastumisen vahvistavaa hetkeä? No en mä sanoisi ehkä, että mikään yksi tietty, että vaan se niin kuin ihan onnistuminen niin kuin harjoituksissa niin kuin toi sitä, niin kuin lisäsi sitä. Niin, että kun hyppyltä lähti hommat sujumaan näin ja sitten voi nyt heittää tähän loppujen lopuksi sinulla ne yksin luistelijana. Peräti se neloishyppykin meni siellä, mutta eli sulla on ollut se, että kun se kasvaa niin kuin askel askeleelta seuraavan askeleen päälle ja se oli sitä sun niin kuin hiljaista jatkuvaa rakastumista. No kyllä, niin voisi. Nyt mä haluan kysyä Julian sulta
semmoisen erikoiskysymyksen. Ja tämä vähän liittyy siihen, kun mä oon seurannut oman tyttärenkin kautta ja muutenkin tietysti jäähalleilla elämäni viettänyt. Kun mä oon ihaillut, no sille ei ole merkitys, onko se tyttö vai poika, mutta Julia kuitenkin, mille se on tuntunut? Onko se eri aikoina tuntunut erilaisille? Mennä ihan yksin siihen jäälle. Kaikki muut katsoo. Siinä ollaan pukeutuneena tietyllä tavalla ja muuta. Minkälaisia muistoja ajatuksilla on siitä yksinäisyyden hetkestä? No joo, onhan se aika sellainen jännittävä niin kuin hetki. Mutta mä oon ollut sellainen, että aina niin kuin nauttinut siitä esiintymisestä ja yleisöstä. Että oikeastaan mitä enemmän yleisöä, niin sitä niin kuin ainutlaatuisempi tilaisuus näyttää sitä niin kuin omaa osaamistaan. Mutta kyllä mä muistan silloin ekoja arvokisoja, kun se yleisö oli ihan täys, niin olihan se aika sellainen hämmentävä ja sellainen, oli vähän häkeltynyt tunnelma, että tuntui, että se niin kuin koko suoritus meni silloin vähän huurussa, mutta se niin kuin palveli sitä onnistumista sitten taas toisaalta. Oliko se jo sen luokan esiintyjä, koska mulla on semmoinen kutina, että niistä on kasvanut aika hyviä niin kuin aikuisienkin taatoluistelijat, että osas alun perin, kun sehän on jännä tilanne, että siinä esiinnytään nyt, että katsotaan tuomaria, melkein hymyillään. Oliko sulla nää jo kuin pienestä asti hallinnassa? No en mä ehkä sanoisi, että pienenä oli. Mä olin aika ujo. Ujo esiintyjä ja tota, ja kyllä vielä niin kuin, sitten nuorena aikuisenakin. Että vasta tässä niin kuin jäätanssin aikana on niin kuin ehkä vapautunut enemmän. Joo. No Matias, susta ei tullut sitten lätkäjätkää, vaikka tuossa viittasit vähän, että oot pelannut sitäkin ja susta tuli taitoluistelija. Sä oot tästä niinku tematiikasta sillä lailla kiinni, että ei välttämättä ihan helppoa ole olla siellä, vai onko jäähallilla, lätkäjätkät pitää sitä melua ja muuta. Sä oot vähän erilainen poika silloin niinku niiden muiden joukossa. Mitä ajatuksia tämä herättää sinussa? No joo, tosiaan kokeilin myös lätkää, mutta se niin kuin taitoluistelu vei sitten, kun oli niin mulle enemmän monipuolinen laji, niin sitten tykkäsin siitä sitten enemmän. Ja tota, en koe, että on ollut niin kuin vaikeaa olla siinä jäähallin ympäristössä, että ihan niin kuin aina ollut hyvä ryhmä siinä ympärillä, niin Ei niin kuin keskity siihen muuhun siellä ympärillä. Olitko semmoisissa seuroissa tai seurassa, että missä oli sitten muitakin poikia siinä? Koska mä oon nähnyt semmoistakin pikkupaikkakunnilla, että sitten on vain se yksi poika siellä. Ja se on vähän niin kuin hän, joka mukaan ei kuulu joukkoon, vaikka todellakin kuuluu. Ja mun paperissa se on niin kuin suurta rohkeutta olla näin. Mutta oliko sulla oli sitten toisia poikia siinä, joiden kanssa jakaa sitä lajikokemusta? Joo, oli mulla niin kuin suurimman osa ajasta oli aina muita poikia siinä. Oli toki aikoja myös, että oli ainoa niin kuin poika siellä ryhmässä. Julia, tämä on semmoinen kysymys, että tähän voi sanoa myös no comments, mutta minkälainen sun suhteesi tuossa matkan varrella on ollut sun kehoosi ulkonäköasioihin ja näihin, koska se kuuluu tähän taitoluisteluun ehdottomasti näin. Onko se ollut niin sanotusti se suhtautumisen raitis? No on ollut kyllä niin kuin läpi koko uran, että mä oon ollut siinä kiitollisessa asemassa, että on ollut ihania valmentajia ja se niin kuin tiimi mun ympärillä on ollut niin hyvä, että aina on saanut myös apua, jos on tarvinnut, niin asiantuntijoilta ja sitten perhe on tukenut, että en ole kokenut niin kuin ulkopuolelta sellaista painetta ja painostusta niin kuin ton asian suhteen, että onko sinua vaan kautta käytetty? Ei ole tämmöistä. Ei, niin, koska nämäkin on semmoisia myyttejä, niitä pitää jonkun verran murtaakin, että koska varmasti se jossain määrin tehdään ja muuta. No toki siis on ollut sitten niin kuin fyysisiä testejä ja siinä on niin kuin kehon niin koostumis katsottu, mutta niin kuin ei ole systemaattisesti ollut. Joo, sä oot syntynyt niin sanotusti sirpakkana tuommoisella, koska kyllähän se vaatii tietynlaista tuommoista synnynnäistäkin lahjakkuutta tuo laji todella paljon, että siinä me onnellisten tähtien alla. Joo. No mites Matias, miten sinun suhtautumisi näihin asioihin, kehoosi, painoosi, voimaasi, onko se, tiedät mistä puhuimme äsken Julian kanssa, mutta että miten sitten sinun osaltasi? No
ei sitä niin kuin, mäkin olen ollut onnekas se, että on niin kuin syntynyt tai että on niin kuin hyvät geenit ja ei ole niin paljon tarvinnut niin kuin pureutua siihen, että mitä syö. Toki niin kuin tarkkaillaan jonkin verran, että mitä syö, mutta niin kuin aika vapaasti on pystynyt elää. Että. Onko sulla ollut yhtään uran aikana semmoista painovaihtelua ja huomaako sen heti jäällä? Koska siis tämähän on kaikessa huippu-urheilussa tämän hetkellä trendi, että se paino pitää saada suht alas ja kuriin, koska silloin liike on helpompaa. Mutta onko sulla ollut painovaihtelua ja tämmöistä? No ei oikeastaan. Tosi tasaisena on pysynyt aina paino. Joo. Pikkuhiljaa mennään nyt kohti sitten sitä jäätanssia. Te olette 28-vuotiaita. Montako hyvää vuotta on niin kuin, siinä mielessä sanotaan niin kuin teoriassa edessä, koska siis yksin luisteluhan on brutaalin ankaraa, että siitä melkein niin kuin sen joutuu lopettamaan aika aikaisin. Mutta te olette 28-vuotiaita, niin mitä voisi ajatella, että on vielä hyviä vuosia edessä? No tällä hetkellä niin kuin huippujäätanssijat on jopa niin kuin reilusti yli 30-vuotiaita, että kyllä tässä on ihan mukavia vuosia edessä vielä. Ja no tähän ikään vielä liittyen, niin onko se yksi konsti jatkaa sitä ihanaa, hienoa harrastusta, tämä jäätanssi nyt sitten ikään kuin, koska siinä todella voi vielä, niin kuin, ei pulahda pois sieltä. Onko se ollut yksi hyvä tämmöinen motivaatio niin kuin siirtyä jäätanssiin? Joo, että onhan se aina niin kuin yksi vaihtoehto, että meillä just kävi niin, että molemmat oli yksilöluistelijoita ja sitten oli tämä vaihtoehto jäätanssiin siirtyy ja niin kuin molemmilla on ollut niin kuin paljon loukkaantumisia yksilöluistelijana, niin nyt te ollaan kyllä terveitä niin. Joo, no kun mä otin tuon iän puheeksi, niin ennen kuin vielä mennään sinne jäätanssiin, niin vielä sopii ehkä keskustella siitä, että tietysti nyt on kisat edessä, siellä on olympialaisia ja muuta, niin varmaan ei vielä murehduta niin kuin tuossa varsinaisessa tajunnassa, että onko takaraivossa yhtään sitä ajatusta, mitä sitten joskus, mitä teistä tulee isona? No joo, kyllähän siihen on hyvä varautua, että koska koko elämänsä ei voi valitettavasti tätä huippu-urheilua ja luistelua tehdä, mutta tällä hetkellä on aika niin kuin sillä fokusoitunut tähän uisteluuraan, että no itsellä on se opiskelupaikka, mutta ei kauheasti. Mitä sä opiskelet? Tai siis kauppatieteitä. Kauppatieteitä. Joo, johtamisen erikoistumisalue on, mutta haluan sitten siihen siirtyä, kun urheilu on sitten ohi. Mun isävainaja sanoi mulle ja veljelleni Tonille, että pojat, pelatkaa nyt, opiskella niin. Ehtii sitten myöhemmin. Just näin, tämä on mun sama. Joo, hyvä. No, mitäs Matias? No joo, mullakin oli opiskelijapaikka, tai opiskelupaikka, mutta olen joutunut keskeyttämään sen, että opiskelin fysioterapeutiksi. Niin se on ainakin ala, mistä olen niinku itse kiinnostunut ja voisin kuvitella, että sitten niinku uran jälkeen sitä sitten, ja myöskin niinku varmaan niinku valmentamista, että kyllähän sitä haluaa jatkaa jollain tavalla sitten niinku luistelun parissa. Joo, valmentaminen on monille semmoinen niin kuin sitten se seuraava askel liittyä mukaan tai pysyä siinä mukaan. Onko Julialla yhtään ajatusta vielä siitä valmentamisesta? Miltä se No mä en tiedä valmentamisesta, ehkä ei, niin kuin kokopäiväisesti, mutta myös koreografioita tai sitten ihan sellaista jotain tuomarointiinkin voi sitten uran jälkeen. Sekin voi olla ihan mielenkiintoista. Vau, wow, harva vastaa tuota tuomarointia urheilijoista. Tuo oli ihan kiva kuulla. Ihan vielä ennen kuin mennään jäätanssiin. Mikä oli teidän se korkein taso? Saatte se määritellä ihan miten itse haluatte. Mihin ylsitte yksin luistelijana, Matias? Milloin sä oot ollut huipulla? Yksin luistelijana. No kyllä mä sanoisin, että 2014 SM-kultaa tuli silloin, niin silloin olin niin kuin parhaimmillaan. Ja silloin olisin ekaa kertaa päässyt yksin luistelijana EM-kisoihin, mutta sitten tuli harmittavasti sitten loukkaantuminen ja joutui jättämään ne väliin.
Hyppäsit sä silloin 14 sen neloishyppysi niissä SM-kisoissa? Milloin se on tapahtunut? Koska se on mulle jotenkin semmoinen kiehtova asia, että jos joku hyppää tuossa laissa neloishyppyä. Niin. Kyllä mä sinä vuonna niin kuin rupesin sitä harjoituksissa rupesin onnistumaan ja itse asiassa siellä SM-kisoissa yritin sen, mutta sen pyllähdin jään pintaan sitten. Mutta muuten siinä ohjelmassa oli muuta hyvää. Mutta sitten vasta myöhemmin, kun pääsi takaisin niin kuin loukkaantumisen jälkeen, niin sitten onnistui myös kisoissa tekemään neloishypyn. Et siitä on merkintä olemassa. Että on. Joo, se on. Eli korkealla tasolla olet yksilönäkin luistellut. Mm. Mites, Julia, sä oot päässyt edustamaan Suomeenkin? Ja... Joo. No parhaat niin kuin arvokisasuoritukset on ollut silloin 2012 oli MM-meissä, olisiko ollut 18 ja sitten silloin 2014 oli myös Suomen mestaruus ja sitten se tässä Euroopan mestaruuskilpailuissa oli sitten se 12 sija. Että. No nyt saatte kertoa sen prosessin, että mikä oli se alku, että nyt te istutte tässä. Mutta niin. Teistä tuli jäätanssin pari. No joo, mulla oli siinä 2015 niin loukkaantumisia ja oli sitä ennenkin useita pitkiä loukkaantumisia, ettei se kehitys oikein niin kuin mennyt eteenpäin. Ja sitten ajattelin, että jäätanssissa olisi mahdollista ehkä päästä korkeammalle ja oli yhteydessä tähän meidän nykyiseen valmentajaan Mauritioon ja istuttiin alas ja mietittiin sopivaa paria, koska se on vaatimus kyllä jäätanssissa. Ja sitten Matias oli heti ekana tietenkin mielessä ja sitten tehtiin tryout ja siitä se sitten. Miksi Matias oli ensimmäisenä mielessä? Mikä se, onko siinä historia? No se historia? Oli yksiluistelijana niin kuin paras vaihtoehto Suomesta ja ei kauhean montaa miestä niin kuin ole Suomessa ja suomalaista halutaan totta kai, että päästään edustaa Suomea. Niin. No sä tiesit Matiaksi, mutta tunsitko? No kyllä tunsin. Ihan pienestä asti ollaan niin kuin oikeastaan tunnettu ja oltu niin kuin Suomen maajoukkoissakin samaan aikaan, mutta en sillä lailla kauheasti ei olla niin kuin sitten kuitenkaan kommunikoitu ja juteltu. Onko tähän tarinaan jotain lisättävää? Että, no miten sä oot saanut sitten yhteydenoton? Sinua on kysytty. Niin. No mulla oli, mä olin jo itse asiassa aikaisemminkin käynyt jäätanssitunneilla, että kävin silloin vahvistamassa sitä omaa luistelua siihen niin kuin yksiluisteluun sitten, niin tykkäsin jo silloin käydä siellä jäätanssitunneilla, niin oli niin kuin vähän kokemusta siitä jo ennestään ja sitten no Julia laittoi sitten viestiä ja niin kuin kyllä mä heti olin sille, että tästä niin kuin tästä voisi tulla jotain. Tämä voisi olla se juttu, että ja sä olit siis pikkusen jo käynyt siellä kokeilemassa ja tutkimassa sitä, että oliko tämä Julia sun tiedossa, että Matias on niin kuin jo niin kuin vähän siihen jätanssin kallellaan? Kyllä ehkä Mauri mainitsi. Että se varmaan on sitten ollut, helpotti mutta sitä ajatusta, että No en mä tiedä. En mä tiedä, ei se, kun mä olin niin, että kyllä Matias se on ja ei niinku muuta ajatellut. No mä olen vain keittiöpsykologi, en psykologi. Mm. Ja jotain päättelen tässä, että miten te nyt kommunikoitte, mutta saatte esiintyä omassa asiassanne ja kertoa, että minkälainen kemia teidän välillä ne hallitsee. Mä haluan sen verran sanoa, että ensimmäisessä kalenterissa mä kysyin tätä Harri Heliovaaralta, että mikä hänen kemiansa on Lloyd Glasspoolin kanssa ja että tunnetteko toisen ihmisenä, niin mä olin hämmästynyt, kun Harri sanoi, että emme oikeastaan ole tekemisissä ollenkaan. En tunne häntä ihmisenä. No, mutta jatkakaa te tästä. Miten sä tunnet Julia? Mikä teidän kemia on? No kyllähän me aika hyvin tunnetaan, kun joka päivä ollaan hallilla yhdessä, niin kyllä sitä niin kuin oppii tuntemaan, miten toinen reagoi tiettyyn tilanteisiin. Että ollaan niin kuin molemmat aika rauhallisia ihmisiä, niin se on niin kuin ollut tosi hyvä niin kuin asia meidän niin kuin kemiassa, sitten, että on toiminut hyvin se yhteistyö. No, miten sä
miten tunnet sen? Komppaan Matiasta, että on ollut helppo niin kuin tehdä yhteistyötä ja ei ole ollut sellaisia niin kuin ongelmia. Toki on ollut, niin kuin, voi olla, että on ollut erimielisyyksiä, mutta meidän persoonat menee tosi hyvin niin kuin yhteen, että on sitten pystynyt selvittämään niitä asioita. Hmm. Eli voisi ajatella, että te olette aika samanlaisia luistelija-ihminen persoonina tässä, niin kuin te käytte sillä lailla yhteen. No mikä on kuitenkin ollut isoin kiista-aihe joskus? Hmm. Tuleeko jotain mieleen? Miten se on sitten ratkottu? Vähän olisi ollut. Ei nyt mitään. Ei oikeastaan ole. Ei ole veitset heilunut. Ei niin kuin mitään. Mutta mistä voi olla tuon lajin piirissä niin kuin tavallaan niin kuin eri mieltä sitten? No ehkä sitten, jos on niin kuin ohjelman koreografiasta niin kuin, tai niin kuin ihan, haluaa ihan eri musiikit ja niin kuin, on ihan eri näkemys siitä, että millainen se ohjelma pitäisi olla, niin siitä voisi ehkä syntyä niin kuin sitten... Miten se ratkaistaan sitten? Päättääkö sitten jompikumpi aina vai vaihtelevasti? No meillä on käynyt silleen hyvä onni, että just ollaan tosi samalla linjalla aina noiden suhteen, että tykätään samasta musiikista ja niin kuin... Ei ole jouduttu ratkaisemaan niin kuin isoja ongelmia tuolta saralta, mutta... Mutta varmasti niin kuin sitten valmentaja auttaa siinä... Myös sitten. Minkälaisissa asioissa valmentaja periaatteessa sitten ottaa jonkun viimeisen kannan? Tuleeko semmoisia mieleen, että et missä teette nämä ikään kuin metsään puilta tai olette viemässä jonkin eri suuntaan, mutta sitten coachi sanoo, että tehdään tämä näin. Onko semmoista? Vai löytyykö vielä kolmas persoona tähän teidän yhtälöön, joka niin kuin, että se homma toimii ja harmonia on olemassa? No kyllähän me myös kehitetään tätä niin kuin meidän vuorovaikutustaitoja ja psyykkisen valmentajan kanssa. Hänkin on niin kuin osa sitä, että auttaa meitä kommunikoimaan parhaalla mahdollisella niin kuin tavalla. Tämä kiinnostaa. Mitä se voisi olla vähän niin kuin jotain kuvaavia esimerkkejä tämmöinen? Että... Teettekö te harjoituksia tai jotain? No ei suoranaisesti niinku sen kommunikoinnin suhteen, mutta se, että päästään niinku yhdessä avaamaan omia niinku ajatuksia, sanottamaan niitä ääneen psyykkisen valmentajan kanssa, esimerkiksi kilpailusuorituksista tai sitten joistain niinku harjoitustilanteista, jossa jompikumpi on voinut tuntea eri tavalla sen niinku tilanteen, niin sitten... Mitä mieltä on sitten toinen ollut siinä kohtaa, niin ehkä sellaisia niin kuin konkreettisia asioita. Tämä psyykkinen valmentaja, tapaatteko häntä erikseen vai yhdessä vai sekä että? Ja kumpi siinä niin kuin painottuu sitten? No kyllä niin kuin pääsääntöisesti yhdessä ollaan nyt kyllä nähty, mutta toki on muutaman kerran myös yksinkin, jos on ollut. No mä vähän kaivelen, kun tuntuu, että kaikki on niin harmonista. No, okay. Niin saatte itse päättää, kumpi vastaa ensin. No mä heitän ensin tän nyt Julia sulle, että, ei toi Matias kuitenkaan ihan täydellinen tyyppi voi olla. Ei se aina ole noin rauhallinen. Kyllä siinä joskus on, että mistä sä huomaat, että nyt on hänellä huono päivä? Ja miten sä toimit silloin? Toivottavasti tästä on puhuttu aiemmin. Itse asiassa on, mutta ehkä sellaisesta väsymyksestä voi niinku, huomaa, että siinä kohtaa pyrin niinku kysyä, että jos on niinku apua, mitä itse voisi tehdä tilanteessa, että sitten se treeni niinku tuntuisi paremmalta ja pystyttäisiin... Niinku, hyvällä fiiliksellä silti niin kuin tehdä, vaikka väsymys painaa, niin ehkä sellaisia on ne ns. Huonot päivät, mutta ei ole sellaisia päiviä, että siellä sit, niin kuin,
me ei olla sen tyyppisiä, että niinku riideltäisiin, että se olisi se niinku huono päivä. Niin, että sä et ajattele, että ei saa olla väsynyt, koska tämähän niin, on kaikessa kahden ihmisen välisessä kommunikaatiossa, on se pari suhdetta mukaan. Että jos ei voi sietää sitä, että mikä toisella on sillä hetkellä, mutta se ei ole sulle ongelma, että hän on joskus väsynyt. Ei, vaan enemmänkin just se, että joskus pitää olla väsynyt ja se kuuluu siihen urheiluun, niin sitten, että pystyy sitten olla se pari, joka niin kuin väsymyksen hetkellä niin kuin yrittää sitten kantaa sitä niin kuin harjoituspäivää niin kuin positiiviseen sävyyn niin kuin eteenpäin ja saada sillain niin kuin tuottason ja mukavan päivän. Niin. Heitetään sitten pallo Matiakselle, että kerro Juliasta hänen huonona päivänä. No Julialla on todella harvoin huonoja päivä, tai niin kuin en muista, milloin viimeksi olisi ollut niin kuin sellainen tuntemus, että nyt Julialla on huono päivä. En tiedä, onko hän niin hyvä peittää sitä vai, mutta on tosi positiivinen ihminen, niin en mä sitten tiedä, että ehkä jos on vähän hiljaisempi tai jotain, niin sitten voi olla, että on jotain muuta mielessä, mutta hyvin harvoin. No kyllä mä uskon tämän nyt. Te olette tietyllä lailla niin kuin aika täydellinen pari. Ja sitten jos mä tutkin tässä tätä meidän kommunikaatiota, niin paitsi että te puhutte mulle, niin te katsotte myös siinä toinen toisen silmiin, että näin. Edetään sitten vähän nurinkurisesti jääntanssin suhteen sillä, että iso kuva vähän ensin ja sitten aletaan teidän kautta pilkkumaan sitä lajia siinä enemmän. Niin missä menee tämän lajin evoluutio? Ja siihen voisi päästä käsiksi sillä lailla, että mä kysyn, että kun te olette nyt 6.-7. kautta teette sitä, niin onko laji sinä aikana muuttunut? Sen mä tiedän, että se on sieltä terveisiä Petri Kokolle ja Susanna Rahkamolle, oltiin Intissä Petrin kanssa samaan aikaan. Niistä päivistä se on muuttunut valtavasti. Mä hämmästelin, kun mä katsoin sitä teidän suoritusta. Mulla on semmoinen, että mä monista lajista mä en ehdi kaikkia katsoa, on pitkiä taukoja. Nyt mä katsoin teidän takia ne pitkästä aikaa jäätanssia, niin se on mennyt aivan valtavasti eteenpäin. Mutta onko se mennyt eteenpäin tänä aikana ja mihin suuntaan, kun te olette ollut pari? Kyllä se on niin kuin paljon asioita vaihtunut siinä aikana. Että mä sanoisin, että silloin kun aloitettiin, niin oli ehkä jopa enemmän teknisempi, että oli tärkeämpää. Toki on vieläkin tärkeää, että niin kuin näyttää ne syvät kaaret, mutta niin kuin silloin se niin kuin pisteitä tuli niin kuin enemmän sen takia, että sä teit askeleet puhtaasti. Et nykyään sitten no se arvostelusysteemi on vähän vaihtunut ja nykyään pystytään antaa -5 plus 5, että silloin se oli vielä -3 plus 3. Niin on tullut niin kuin merkitystä sillä niin kuin laadulla, että millä ne suorittaa ne elementit. Ja on tullut uusia elementtejä tähän meidän ohjelmaan. Niin kuin koreograafiset elementit on uusi juttu. Ja siellä ei just katsota niitä käännösten puhtauksia, vaan enemmänkin sitä innovatiivisuutta ja laatua. Ja musiikkia. Eli onko vähän, että semmoiset taiteelliset nyanssit alkaa jo ratkaista, että se on ikään kuin se kaari on jo viljelty sieltä niin kuin kaikilla luistelijoilla lähes loppuun asti, mutta sitten mennään kohti. Niin kuin, tämähän on tietynlainen paluu siis nyt sinne Kokkoon ja Rahkamoon. Niin, että se on se niin kuin ohjelman konsepti ja se idea ja sen niin kuin esille tuominen niin on niin kuin tärkein ja oleellisen tekijä, että ne elementit soljuu siihen ja on niin kuin koreografisesti siinä. Niin kuin. No te olitte, jos mä oikein tutkin, niin Ranskan MM-kisossa 12. Joo. Se on jo kova suoritus ja kun mä katsoin sitä vapaa-ohjelmaa siinä ja noin, niin mähän en siinä edes nähnyt virheitä, että ilman jos siinä olisi ollut semmoinen niin selostus, että se oli niin kuin hämmentävän loistavaa, mutta sitten sä oot Julia sanonut näin, että on sitaatti taitaa olla Iltalehdestä. Mä haluan sitä vähän kysellä, että sä olet vastannut näin, että miten nuo kisat meni, että kokonaisuutena tämä menee onnistumisen puolelle yksi kauden parhaista rytmitansseista. Mutta sitten vapaa-tanssissa oli pieniä virheitä, jotka jouduimme
taistellen korjaamaan. Mm. Mua hämmästytti toi sana taistelu, että mä tiedän, että lätkässä taistellaan, mutta miten jäätanssissa taistellaan? Niin, muistatko sananeesi näin? joo. Kyllä muistan. Ehkä just kun sellaisia pieniä virheitä tai ei usein tule, niin sitten joutuu vähän hakea sitä meidän välistä menoa, että se ei tule niin niinku soljuvasti, niin sitten joutuu vähän niin kuin, no en tiedä, taistelee, onko se sitten se niinku kuvaavin sana, koska sehän ei sitten näy niinku ulospäin, että kun me siellä vähän yritetään sitä niinku hakea se meidän välinen niinku luistelu. Mutta niin, se on ehkä enemmän sitten niinku pään sisällä niin sellainen taistelu, että nyt niinku herätys. Joo. Ja se varmaan, että se pitää tapahtua yhtä aikaa sen. Mm. Huomaako siinä sen, että huomasiko tuo toinenkin ja näin, että nyt se korjata. Niin mitä se yksi tilanne taisi olla siinä, mihin ehkä viitattiin sitten. Harmi, mä en osaa sanoa, että kuka siinä selosti. Taisi olla Ylelle näin, mutta että Matias ehti ottaa kädestä kiinni jotenkin. Oliko joku horjahdus? Siinä oli se nosto. Onko tämä taistelua ja reagoimista? Mm. Joo. Kyllähän siinä toki huomaa, varsinkin silloin, kun luistellaan yhdessä, että ollaan otteessa, niin kyllä sen heti huomaa. Mutta sitten jos on elementtejä myös, missä ollaan erikseen, niin siinä ei sitten välttämättä huomaa, jos sillä toisella tulee joku pieni horjahdus. Niin, silloin pitää hoitaa sitä omaa ruumiota vaan sillä väliin. Mutta silloin, onko se oikein, että ollaan otteessa, niin silloin, silloin tapahtuu tämä. Että. No jos mennään siihen, että mitä te sanoisitte, että teillä on eniten parannettavaa jäätanssiparina tällä hetkellä? No varmasti se niin kuin sellaisen voimakkaamman tunteen ja sellaisen niin kuin tunnelman saaminen siinä kilpailusuorituksessa niin kuin maksimaalisesti ulos, niin ehkä siihen vielä niin kuin tarvitsee sitä kokemusta kovista kilpailuista, että päästään sellaiseen hyvään showniin. Mutta onko tuo jotain lisättävää, että jos sä otat Matias siitäkin, että mitä pitää yleisemmin teidän vielä parantaa? Se on, kun jäätanssi on niin monipuolinen laji, niin tietenkin on niin kuin aina jotain parannettavaa. Mm. Ja joka osa-alueella pystytään. Aina voi olla voimakkaampi, nopeampi ja syvemmät kaaret. Ja luistella isommin. Niin, parempi tulkinta, että niin kuin aina pystyy, joka puolta pystyy niin kuin parantamaan. Joo, no teillä oli semmoinen aivan upea, siitä käytettiin selostuksessa termiä yhdistelmänosto siellä 2002. Se ymmärrän, että se pitää sijoittaa siihen ohjelman alkuun, että silloin varmaan olla parhaissa voimissa. Tai mä en tiedä, mihin se liittyy, mutta siitä mulla tuli mieleen, että jos nyt mietitään, mitä te siinä teette, ja se pitää saada kuntoon, ja sitä harjoitellaan muuta, niin eteneekö se sillä tavalla, että Matiaksella on siinä omat haasteensa, sulla on omat haasteensa, ja sitten kun sua viedään siellä tuolla jossain, niin se vikahan, jos se ei toimi, se voi olla, että sun jotenkin jalka on siellä väärässä. Että se rotaatio ei sen takia toimi. Mm. Mutta onko tämä kehitys ja tämmöisissä huippuliikkeissä sitten, niin onko se, missä määrin se on yksilön juttu jommankumman, ja sitten missä määrin se on se yhteistyö? Onko se molempia? Saatteko kiinni? No se on molempia, mutta toki tollaisessa elementissä se yhteistyö on oleellista, mutta pitää olla ne ominaisuudet, että pystytään toteuttamaan sellainen niin kuin elementti. Mutta se yhteistyö on ensisijaisen tärkeää. No miten se havaitaan tuommoisessa? Siis, jos se, nyt, niin kuin se ei vaan suju, ja eihän mikään suju heti, niin onko, tarvitaanko valmentajan virhesilmää jotain siinä, vai onko ne teidän omia tuntemuksia? Millä te sen pistätte kuntoon sen sen yhdistelmän noston kaikki ne. Kyllä se aika pitkälti on niinku sen oman tuntemuksen mukaan, että usein valmentajat ei huomaa ulospäin, jos on jotain niinku ei tunnu ihan hyvältä tai just siltä, miltä niinku pitäisi. Että se on niinku helpompi
itse tuntea sen, että okei, nyt ei ole ihan niin kuin keskipisteessä tämä paino. Niin ja sitten toki niin kuin videoitakin käytetään niin kuin siinä alkuvaiheessa, kun kehitellään uusia nostoja, niin on tärkeää myös, että... On kiehtoo sen valmentajankin merkitys siinä, että missä valmentajaa, kun oikein tehdään tuota, voidaan sanoa, että nyt oltiin äsken siinä ihan ytimessä ja sitä haetaan sitä, joten mikä on se valmentajan isoin ja tärkein tehtävä tuossa sitten, tuossa prosessissa? Mm. No meidän valmentaja niin kuin suunnittelee sen koko meidän harjoitusohjelman hän tuo meidät kisoihin silleen, että ollaan niin kuin valmiina siellä ja just tärkeimmät kisat niin ajoittaa sen meidän harjoitteluohjelman silleen, että ollaan siellä niin kuin parhaassa kunnossa. Onko niitä huippuvalmentaja hallitsee yksityiskohdat ja sitten juuri tämän tyyliset kokonaisuudet siellä, että no on rytmitanssi ja vapaa-ohjelma. Olenko kartalla? Kyllä. Mm-hmm. Joo. Mikäs noiden kahden merkittävin ero on, jos näytetään sitä kautta? No ensinnäkin pituus, että et rytmitanssi on 3 minuuttia pitkä ja vapaa-tanssi 4 minuuttia. Ja... No siinä haetaan vähän niin kuin erilaista, että rytmitanssi on, siinä on se joku tietty teema aina joka vuosi, joka vaihtuu sitten. Ja se on ulkoa annettu teille, ja sitten no, tähän asti on ollut aina sellainen pakollinen kuvio, joka on pitänyt niin kuin tehdä, mutta tänä vuonna siinä on sitten koreografinen elementti, mutta siinä niin kuin haetaan sitä tanssillisuutta ehkä vieläkin enemmän, mitä sitten siinä niin kuin vapaa-ohjelmassa, joka on niin kuin, tai vapaa-tanssissa, mikä on niin kuin vapaampi, ja sinne saa sitten enemmän sijoittaa nostoja ja koreografisia elementtejä, sitten siellä on piruettia ja tällaista. No, kun siinä on se ISU-arviointijärjestelmä taustalla ja sitä mukaan tulee niitä pisteitä, niin jos nyt siitä rytmitanssista vielä, niin mistä te saatte hyvin pisteitä, mistä te ette ole saanut hyvin pisteitä? Päästäänkö tätä kautta vähän siihen ehkä teidän niin kuin kehityskohteisiin? No nostot on kyllä vahvuus meille, että sieltä just tulee tätä hyvää laatupistettä, mutta just kehityskohteita on se askeltarkkuus, että vaikka tulee sitä hyvää laatupistettä, niin kyllä edelleenkin niistä niin kuin askelten tasoista saa niitä pisteitä ja siellä huipulla ne erot on niin pienet, niin se sitten on tärkeää, että ne askeleetkin on puhtaita ja tarkkoja, että siinä on ehkä vielä niin kuin vaihtelevuutta kisojen välillä niin kuin meillä eniten. Entä sitten vapaa-ohjelma? Onko saman tyylisiä asioita vai mistä sieltä te olette niin kuin napsinut hyvin pisteitä, mistä ette? No on jo tosi samalla lailla aika, että just nostot on ollut ne, mistä ollaan niin kuin napsittu eniten pisteitä ja paljon laatupisteitä on tullut. Et, no, ehkä ne, niin sama, ne niin kuin, askeltarkkuus. Niin. Ne nostot nyt tässä toistuu. Mm. Johtuuko se noista, että on hiukan harteikaskin kaveri, että tarviiko se voimaa? No kyllä jonkin verran tarvii, mutta on se kyllä paljon tekniikastakin kiinni. No minkälainen Matias on nostamaan? Analyysi. No on siis luotettava, mä en epäröi hetkeäkään, että siellä on turvallinen olo, että aina jos lähdetään jotain uusia nostojakin kokeilemaan, niin ei ole sellainen niin kuin pelko tila, että apua, mitäköhän tästä käy, vaan niin kuin luottaa ihan täysin. No mä oon tässä nyt, mä opiskelen samalla tässä lajia, kun mä kuuntelen teitä. Mä olin ensin miettinyt, että mikä sen naisen ja miehen roolin ero tuossa on, mutta kyllähän tämä niin käy tässä ikään kuin ilmi. Niin pitäisikö se kääntää niin päin, että mitkä osuus on rytmitanssissa, vapaa-tanssissa sitä, missä teidän täytyy olla hyvin yhdenmukaisia, missä tavallaan niin kuin ei enää erotu ne sukupuolen tekemiset. Mikä osa siinä on sitä? Siinä rytmitanssissa on ainakin niin kuin, no Twissel-sarjat on yksi elementti ja sitten meillä on askelsarja myös, missä ei itse asiassa niin kuin olla otteessa. Niin siinä on sitten tärkeää, että on niin kuin
yhdessä tehdään ja on samanlaiset linjat. Ja, ja oikeastaan siinä sitten niin kuin myös, kun katsoo tuloksia niin kuin jälkeenpäin, saadaan erittelyt niistä elementeistä, niin ne ihan konkreettisesti arvioidaan sillä, että on naisen taso ja miehen taso ja sitten sieltä näkee, että missä on onnistunut tai sitten epäonnistunut. Oletteko te koskaan mitannut sykkeitä ne suorituksen aikana? Kyllähän ne korkealle nousee. Joo, no niin, mutta ehkä löytyykö tästä ero sitten siinä mielessä, että jos, mikä, tiedätkö sun maksimisykkeen? Joo, vähän päälle 190. Entäs Julian? Mulla on sellainen vähän alle 200. Joo, no nouseeko jommallakummalla niin siihen suhteutettuna enemmän? Onko se jommallakummalla teistä raskaampi se? Siis se 4 minuuttiahan on hirmu pitkä aika. Ja kyllä, mä sanoin, että molemmilla menee sinne aika lähelle sitä maksimia. Kyllä, vaikka Matias siinä 4 minuutin aikana nostaa mua aika moneen kertaan, niin kyllä se itselläkin silloin niin kuin se melkein maksimisykkeessä silloin ollaan. Että ei ne nostatkaan ole sitten sille tytölle sellaisia lepohetkiä, että pitää olla sellainen helppo nostettava. Ja niin, tavallaan siinä pystyy ymmärtämään näkemään sen, että mikä suoritus se on, kun mies nostaa. Mutta mistä sun pitää pitää huoli siellä, kun sut on nostettu sinne ylös? Sitten mennään, voiko sanoa, että siinä tehdään myös piruettia ikään kuin, ainakin rotaatiota sä teet siinä sitten. Niin minkälaisena siinä pitää olla? No pitää osaa kannatella itseään ja olla helposti nostettava. Just se kannatus ja se tuki siellä niin kuin, sisällä ja myös se, että niin kuin, tuntee sitä toista siinä niin kuin, samalla, ettei vaan niin kuin, ajattele sitten niin kuin, itseään siinä, että no sitten niin kuin, jotenkin jäykkänä ja kannateltava, vaan sitten osaa eläytyä siihen tilanteeseen. No mitäs Matias sitten, kun sä nostat, niin mistä niinku, että sä mietit sitä, että mistä sä siinä huolehdit kaikista jutuista ja sitten se homma tapahtuu. Osaatko sä sanoilla eritellä sitä? Mitä siinä tapahtuu? No, ei siinä oikeastaan just niinku mieti paljon mitään, että se on vaan se tuntemus siitä toisesta ja no just se, että ei yritä liikaa. Vaan on niin kuin, hyvä tuntemus siitä toisesta ja sitten se vaan tapahtuu. Niin, että sitten se tulee se flow. Kohta mennään siihen flowhun, mutta voiko se olla jotain, ootko koskaan luistellut jonkun muun parin kanssa? Onko Julia erilaista nostaa kuin tuota? Että onko se yksilöllistä vai päteekö siihen kaikkien ohdalta tiedot, että se otetaan suht samalla lailla näin? No kyllähän se tietenkin niin kuin, se pituus vaikuttaa ja niin kuin, on erilaisia asioita, jotka vaikuttaa siihen, että varmaan se niin kuin, tuntuu erilaiselta, mutta en nyt ole paljon muita nostellut kuin Julia. Et ole vieraissa luistellut siinä. Niin, kyllä. No sitten päätetään tämä semmoiseen, että saatte hakea ja miettiä rauhassa niitä sanoja, kuvata sitä omalta osaltani, kun oikein on flow päällä ja tuntee, että se kaikki tapahtuu. Että jos tuntuu, että auttaa pistää silmät kiinni, niin ei muuta kuin, mutta että aloita Julian siitä, että kun oikein kaikki sujuu, niin mitä sä koet sillä hetkellä? No se on soljuvuus, niin kuin kepeys ja helppous ja sitten vielä sen niin kuin nautinto siitä, että on niin siinä niin kuin hetkessä. Häviääkö ympäristö siitä vai oletko sä hyvin tietoinen edelleen siitä yleisöstä ja kaikesta? No musta siinä voimistuu se meidän niin kuin välinen yhteys, että ehkä niin kuin joo, ympäristö sillain hämärtyy. Mites Matias koet, näihin sun sanoihin me saamme päättää tämän hienon yhteisen tuokiomme? Ja No, on hyvin sellainen rauhallinen niin kuin, ja sitten tosi luottavainen olo ja niin kuin, tosi vahva tuntemus omasta kropasta ja niin kuin siihen jäähän tuntuma on niin kuin, vahva. Kiitos tosi paljon tästä haastattelusta ja sitten vielä
rutkasti onnea sinne tammikuun lopun Espoon EM-kisoihin teille. Kiitos tästä. Kiitos. Kiitos paljon.